kansallinen kaupunkipuisto on, se on se, mitä Turku on. Se on tilojen sarja ja se on meidän historia ja kansallismaisema. Se on myös Suomen historia. Kaikki lähtee siitä, että se lähtee niin kuin kaupungista ja urbaanista ja kulttuurista. Ja sitten siihen pitää liittyä katkeamaton reitti myös luontoon. Ja Turussahan se toteutuu täydellisesti, että tullaan tuolta maaseutumaisemasta ja läpi kirkollisen historiallisen ympäristön. Sitten tämä keskusta, hienot modernit arkkitehtuurit ja... Ja sitten päättyy Ruissalo. Tämä aivan täydellinen tämmöinen ketju. Se on niin kuin herkkujen helminauha, jota pitkin me voidaan esitellä, mitä meidän kaupunki on.